No niin, ja tervetuloa taas Supra-videon pariin. Ja tällä kertaa olisi tarkoituksena saada Supraan käsijarru. Meillä on tässä Drift HQ:n hydraulinen käsijarru, joka pitäisi laittaa tonne keskipaneeliin kiinni. Ja sitten meillä on käytössä tämmönen tandemisylinteri, eli tää vaihdetaan tää Wilwoodi pois ja tämmöisellä tandemisylinterillä saadaan niin kuin 2 takalinjaa erikseen lähteen, niin sitten ei sekoiteta ABS ollenkaan. Otetaan tutkii mitä käy. Mut joo, lähdetään nyt siitä, kun tää on niinku, mä hommasin tän tuolta nyt Jenkeistä Drift HQlta, koska tää on aika matala. Eli tää työntää tätä alapuolta, yleensä työntää yläpuolta, niin se on ylempänä tää piste. Niin tän saisi ehkä kokonaan piiloon sillä, että näkyisi vaan toi varsi tuolta, että saadaan se kokonaan jemmaan sinne. Sitten tää on vielä tälleen väärinpäin, meillä on enemmän tilaa tuolla koetalon sisällä, niin sit sinne saa ton sylinterihässäkän kiinni. Mutta nyt tässä on tämmönen ihan normaali Wilwoodin sylinteri. Meidän pitäisi nyt modaa. No itse me vähän jo aloitettiin modaan tätä toista päätä, koska tää oli väärä malli, niin meillä on oikeata uniboolia. Mutta pitäisi saada tää modattua tähän tilalle. Eli tää on niin kuin, kummista tää ummispäin menee. Päistä täältä tulee sisään, niin kuin takalinjat, ja sitten tästä lähtee pihalle. Eli tästä on niin kuin 2 sylinteriä yhdessä. Molemmat päät liikkuu tällä yhtä aikaa, kun sitä käyttää. Kätevää. Ei tarvitse 2 sylinteriä olla erikseen, vaan pystytään tekemään yhdellä sylinterillä se sitten kokonaan. Puretaan tää. Tää yllätti jopa laadullaan tää Drift HQ:n käsijarru. Kaikki on tosi timmejä ja hyvin paikallaan. Ei ole ylimääräisiä väliä missään kohtaa. Sitten täällä oli valmiina tämmönen asennuskaulus tai tommonen, minkä voi hitsaa vaikka tonne autoon sitten kiinni. Katsotaan nyt miten tää tästä suttaantuu. Wilwood eli Pomlim, niin kuin Mika aina sanoo. Lautassakin Pomlimin jarrut. Mut sille ei tehdä enää mitään tässä projektissa luultavasti. No niin. Kurkataan tähän väliin taas yksi Car-vertikaali. Elikkä koodilla FDT saatte 20% alennusta kaikista Car-vertikaalin raporteista. Käykää kattoon auton historiatietoja, siellä saattaa löytyä ihan mitä vaan. Siellä saattaa olla kolareita, pahojakin kolareita, mittaria ruuvat tai mitä vaan, jos olette ostanut vaikka tuontiauton, niin ei ikinä tiedä. Jostain syystä näitä Audia tulee näihin esimerkkeihin. Jos teillä on jotain automalleja vaikka mistä haluaisitte niitä raportteja katsoa, niin ilmoitelkaa mulle, laittakaa videon kommentteihin, niin mä luen niitä läpi, jos sieltä tulee jotain tiettyä, mistä voisi kiinnostaa. Mutta tässä on tämmönen A4, tai itse asiassa tääkin on S4, farmari, josta on päkit lävähtänyt ja ei ole kovin iso kolari, mutta kuitenkin päkit on mennyt. Ja tää on ihan Suomi-auto, mutta aika usein näissä toistuu kaikissa kolareissa se, että jos on, niin kuin tässä lukee, vahinko havaittu kesäkuussa 2020, sen jälkeen korjattu, leimattu jopa saman kuun aikana ja yllättäen vaihtaa heti omistajaa. Joten ei kukaan muukaan halua pitää niitä kolaroituja autoja itsellään, niin olkaa tekin tarkkoja, kun ostatte niitä autoja. Sieltä saattaa löytyä tämmöisiä vikoja, mikä voi vaikuttaa auton jälleenmyyntiarvoon, ei me rahat sitten hukkaan. Mutta koodilla FDT, Car-vertikaalista, 20% alennusta. Takas video. Unibooli boys. Nyt meidän ei tarvi ottaa sitä enää pois, koska me modattiin tää pää, jota oli 10 millin niin kuin täälläkin. Meillä ei ollut semmoista uniboolia, missä olisi ollut, mikä on tarpeeksi slim ja siinä on 10 millin jenka ja sitten 10 millin tapille. Näissä on 8 millin reikä, vaikka on 10 millin toi tappi. Yleensä niissä on saman kokoinen, mutta nämä on jotain motorsporttimalleja, tämmöisiä slimmi-versioita. Jotenkin tälleen. Mä veikkaan, että toi käsijarru vääntää toisinpäin, koska se koetaulu nousee niin kuin näin. Niin se. Ehkä me sovitetaan ensin, puretaan vähän sieltä autosta nyt ensin ja katsotaan miten toi. Tehdään enempää modauksia. Niin.
ennen kuin tehdään mitään peruuttamatonta. Eli pitäisi suunnitella se tuohon niin ton uspipaikan tilalla. Tälleen kun katsotaan käsijarrua, niin se olisi parempi varmaan näin päin kuin että näin päin. Oho. No en tiedä. Katsotaan, jos saadaan purettua. Tai miten tää edes purkaantuu. Täällä on ainakin pari piuhaa. Koko ajan menee päälle. Pitäisikö nypätä akku irti sieltä? Mites tää lähtee irti? Niin ne vaan osat tippuu käsiin. On ehkä kaikki irti. Mitä tapahtuu? Haha. Oikein sen suuntaan piti vetää. Joo. Ainakin ton. Tästä vielä vaan alemmas. Niin se jää kokonaan jemmaan, kato toi runko. Jää kyllä aika hyvin. Se menee tästä kuitenkin vielä monta senttiä. 4 senttiä alaspäin. Sitten alkaa se pelottavin vaihe, kun tää alkaa rälläköimään näitä pienemmäksi. Nyt täytyy purkaa vielä. Tää täytyy purkaa heitää koko hässäkkä ja se on varmaan tänne saakka. Niin kuin tää toimii jollain känniväylällä. 4 piuhaa ja that's it. Niin, täällä on vielä vähän piuhoja kiinni. Pitäisikö se akku ottaa irti? Joutuisin ottaa joka tapauksessa. Kun noita väylässä olevia kytkimiä kaikki. Ai tuon käsijarrun päällä. Mitäs sitten? Sitten otetaan akku. Fiilistele vielä. Nyt se mahtuu. Jätkä katsoo jotain ohjeita. Vähän ksiittaamista. Mä olisin voinut sanoa, että mä sit jälkeen katsoa, olisi pitänyt tosta ja tosta. Vähän ksiittaamista tommonen. Aina täällä on vielä jossain jotain piuhoja kiinni. Nää tulee tästä välistä. Täällä on tämmönen hirveä monsteri. Se oli siinä liittymässä kaikki. Joo. Saat sä se? Tästä tuot sen takaisin. Aikamoinen töttärö. Niin se keskikohta on niinku aika olikin tossa. Menee just ton kannakkeen viereen ehkä toi. Se liikuttaa penkki oikein paikkaan, mutta eihän mä saa sähköä. Mut täällä on aika hyvin tilaa tolle Niin on. sylkälle. Ja vaan pitää rakentaa se sylinterin toinen pää kiinni, kun se tulee aika pitkälle. Niin. Ja toi tosta pois, mä veikkaan, että tää käännetään sivuttain. Se tulee noin pitkälle se. Ei sen pakko olla sivuttaa. Ei kun kyllä se, mä halutaan tähän se tila, niin se täytyy laskea niin alas kuin mahdollista. Käännetään tää. Eli toi tosta pois. Toi puoli. En tiedä pitääkö toi toinenkin ottaa. Toisaalta sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka ottaa molemmat. Niin ei se Ehkä. mitään tee, kun sen toisen katkaisee. Se tulee niin kuin näin sitten tähän näin.
Täällä alla ei pitäisi mennä enää johtoja. Pitäisi. Ei pitäisi. Nyt se on ilmassa ainakin. Näin. Se taisi olla, oli se vähän taaempaa. Voidaan katsoa se kohta. Siihen Mutta siis tavallaan tuossa on niinku paikka, mihin laittaisi kiinni ja täällä on kans. Mutta se, että se sylkkä, niin minkälainen on vähän kiusaa nyt noin pehmusteet vielä tuolla takana. Tehdään tää käppäri, tää asento. Pitäisikö laittaa tuohon toi paneeli nyt kiinni? Nähdään miten se kiertää sen. Se tulee muuten aika pitkälle toi. Niin. Kun se olisi toisinpäin, niin tää kiertäisi ton niinku... Niin, mutta se mutka on siinä se yläpuolella ja ei se oikein vaikuta siihen. Tai Nyt se on vähän niinku hassun mallisesti. Parempi käteen olisi kyllä joo. Niin. Sitten jos ei halua tuonne kovin pitkälle rupee hitsailee mitään kiinni, niin jatkaisi tätä alustaa niin paljon kuin se sylinteri vaatii. Niin se voi tuosta kyljestä vetää vähän kiinni, mutta se kestää sitten jo sen... Niin olisi ne kaikki tuossa samassa paketissa. Niin. Se voisi olla kyllä ihan järkevää tehdä siinä. Kokeillaan kääntää tämän toisinpäin. Olisi meillä ongelma tämän kanssa. No. Ellei tuolta ota pois. Tulipas ottaa. Se rupeaa nostaa sitä mitä enemmän sitä vääntää, riippuu asennosta. Se oli vähän niinku tahallaan käänty tonne päin, että se ei pääse tekemään sitä vääntöliikettä. Kokeillaanko paikalleen? Voi olla, että se ei pysty kääntämään. Nyt se käsijarru menisi muuten paremmin tähän nähden. Niin on. Mutta liike jää aika lyhyt. Kahva olisi kyllä parempi näin päin. Ehdottomasti. Tässä voidaan toi kahva ja kääntää toi alapuoli toiseen suuntaan. No, saadaan sullekin vähän hitsaushommia. Joo. Päätetään vaan mistä se otetaan. Nyt mä irrotaan taas tää ja sitten se lentää taas. Meillä on molemmat hukassa. Nyt mä saisin kiinni. Mä ältäisin sen ihan tosta juuresta, silloin se välttämättä voisi jäädä piiloon. Eli se ja sitten noin korvat irti. Joo. Mennään ton. Tadää! Katsi näin päin. Hetkinen, nyt me ollaan tätä kahvaa väärinpäin. Voi Jeesus. Vähän kävin mielessä, että menikö nyt sitten Voi Jeesus. toi hitsaus? Niin mullakin. Kahva oli onneksi väärin. Ei tää on niin helppo. On se pohjassa. No nyt se on oikein. Joo. Tuliko great success? Tai sitten ei. Nyt mahtuu toi sylkkä tuollain vinoon. Toi keskikohta on tossa, katoppa. Sehän on aika hyvä. Aika kiva. Täältä kun ajaa, niin se tulee just ton napin. No, mutta se nyt on pieni haitta, että se on just tossa päällä. Mä melkein tekisin tohon nyt sen raudan telineen, että saadaan toi toinen pää. Joo. Sitten ruvetaan katsomaan tällaista tarkkaa paikkaa. Eli tossa on sitä levyä. Niin. Idea laittaa tää nyt niinku pystyyn ja sit siihen vaan semmonen
Jos askuu tosta suoraan, niin 18, niin sitten ainakin riittää. 7. 18 ja 7. Mä tinkaan puoli senttiä, kun tää on niin painavaa materiaalia. Auttaako? Auttaa sen 50 grammaa. Se voi olla, että se on siitä kiinni. Se on tarkkaa puhua. Kai sekin hukkuu nyt sitten. No iso pala, ei kyllä pysty hukkaan. Sitten siihen vielä ne semmoset töröt, kolmiot. Sitten siitä pultti läpi. Mut mä haluan vähän pyöristää. Teillä on ihan neliskanttisia. Sitten me tarvitaan porakone. Kuinka paksu se on? 12 milliä. Tää terä ei ole kyllä parhaassa kunnossa enää. Etti hirveästi öljytä sitä, kun sä kuitenkin joudut kohta hitsaamaan. Voit kohta luovuttaa meidän makitakin. Noin. Mä oon kyllä vielä senkkiterä. Sitten vielä ihan vähän hiomalaikkaa. Niin. Tadaa! Onhan siellä nyt vielä pultti. Bulttiloisen. Toi oli 8-millinen. Niin oli joo. Se olisi toinen päivä, mikä vaihdettiin. Ei se auta, kun tehdään uudestaan. Niin on. En tiedä, mistä roikista noi on. Ainakaan tästä. Joku tehnyt samanlaisen homman, mutta isommalla pultilla. Joku onneton. Tässä vaiheessa ehkä olisi ollut fiksu ottaa siihen einilokki. Niin tarvii se itse asiassa levy siihen levyt yhteen. Niin täytyy. Mulla oli siihen sitten semmonenkin. Jos tekis sen ensin. Sitten saa ne levyt yhteen. Joo. Ja vedetään nyt tikillä, niin voi sanoa, että on tikillä tehty viimeisen päälle. Vaikka muuten on vähän tämmönen. Muuten on vähän sillä suurpiirteisesti. Ei sinne päin, mutta suurpiirteisesti. Niin. Mutta toihan riittää sulle. Sä pääset tosta sen vetään kiinni. Joo.
Joo. Pitäisikö se vetää niinku heppaa ihan vähän kiinni ja käydä kokeilemaan ensin? Joo. Se haittaa, että sinne jää vähän väliin. Niin, mutta sehän on tossa, mä olisin tehnyt sen silleen, että se puristuu niinku toi kuula tuo sisällä kuitenkin niinku lukittuu tavallaan tuohon. Mä ajattelin vaan, että se olisi ehkä vähän ollut väliä, että se haittaa, jos ei se ole kovin tiukka sit sinne. Saahan se tietysti väännettyä auki. Voidaan tehdä niinkin päin. Se olisi ihan suorassa ja nyt se on vähän tänne päin. Olisiko siinä? Kestääkö yhtään vääntää tästä? Kestää se varmaan. Olisiko se miten olla ylempänä? Osuuko se? Siinä ja siinä. Lähellä. Lähellä on, mutta ei. Hieno. Osuu tuolla pehmusteisiin, mutta paikka on aika liki siinä. Mun mielestä se on nyt lähellä ja meillä on edelleen säätövaraa nyt niissä. Ja mä veikkaan, että se on aika hyvin siinä. Siinä on meidän paikka. Lukitaan vastaus. Joo. Sen jälkeen sen pääsee täältä hitsaan niin kuin vaikka melkein kuin matkalta. Ja sitten tästä sen saa tähän kiinni. Niin en usko, että se riittää kyllä. Täältäkin saa tähän. Se on tosi hyvä. Niin eikö se ollut sillä puolella vielä, että se kun sä hitsaat, niin se ei mene niinku tavallaan niinku ulkopuolella? Ei meekään, joo, tässä on tämmönen kotelo. Joo. Voi ihan rauhassa hitsaa sitä. Toki voisi sen verran, että pitäisikö toi vetää, jos se on helppo, saa tilaa tähän, niin vetää tikillä kanssa, niin se ei roiski tänne sit minnekään. Nyt ne ainakin letkut jää tohon. Tosin meillä ei nyt mitään hajua sitten vielä, kuinka korkealle tää patentti jää. Pikkasen modaat että saisi ihan vähän tonne päin. Riittääkö siinä nyt Eikö nyt se on paikalla? Nyt jos sä vedät siitä, niin se osuu siihen muoviin. Tai siihen. Ei se nyt kyllä kaukana. Ei paljon. Ei paljon. Elikkä siis, jos haluaa, niin mahdollisimman eteen. Elikkä tonne noin paljon vie. Kyllä. Juu. Katsotaan se vielä, kun vedetään se kiinni. Mutta siis toi nyt kiinni ja sitten, jos mä lyön ton matalaksi, sitten putsataan nämä paikat täältä. Eikö? Siitä se lähtee. Sillä viisi. Täältä tulee heti saumapoliisi. Mitä saumapoliisi sanoo? No se saatana, joskus ennenkin hitsan. Sä oot vaan kääntänyt sulin aikaa, kun alkoi vilkkuhtaa. Oho. Joo, sitten tehdään sinne autoon tilaa. Nyt se meni kyllä juu eteenpäin. Joo, kyllä se tarvisi sen pisteen tuonne. Menisikö se vielä enemmän edemmäs? Nyt se on jo niinku 2-3 senttiä. Se ottaa kohta varmaan tohon kiinni. Ai niin, joku se oli niin. Tuli ulospäin toi. Mä unohdin sen. Joo. Katoin vaan, että nythän on kaukana tuosta nappulasta, mutta se alkoi se alempi puuttuu siitä. Mä teen tonne vähän rälläkällä. Mä käyn rälläkäymässä välissä. Joko me vedetään se ihan muutamalla hepillä vähän siihen. Pari heppiä. Ja sit ruvetaan mallaan sitä isoa muovia siihen. Sitten sen saa vielä irti siitä. Aika liki siinä. Joo. Sun pitäisi nyt tulla tälle puolelle ja mä tuun pitää tätä vaikka sieltä tuossa hollilla. Päästä täppäämään. Lähelle meni nappula.
Vähän liian lähelle. Semmoinen olisiko säätövaraa vielä vähän. Arto saa hepattua sen kiinni sinne. Muutamalla hepillä. Vaikuttaa ihan hyvältä, mutta nyt pitäisi ottaa varmaan tuo keppi pois ja alkaa sovittelemaan muoveja takaisin. Niin se törmää niin nyt jo siihen, eiks niin? Tosta. Sitten vaan täytyy tehdä tänne se tila. Elikkä se tulee tuohon se kepukka, niin tää on tavallaan ihan, pitäisi olla ihan turhaa tämä hässäkkä tässä. Se ei jää näkyviin mistä, se jää tänne alla. Otetaan sen joka pois ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Kokeillaan välissä. Tai no vanha se sulmeessa sinne vasta. Se tuolta sylinteriin tuolta eestä. Ei kyllä paljon. Se on melkein jo paikalla. Mä väitän, että tosta kokonaan auki. Pyöri meidän uniboolia irti. Tuolla se ottaa vielä sylinteriin. Tuosta kulmasta. Sitten siinä tulee letkukin vielä. Niin tehdään siihen vielä tilaa. Off you go. Tuo ottaa vielä tuolta. Sylkkyy. Tämä molikka. Mikä liian. Se vaan lähtee tosta jotenkin veksi. Niin kuin näin. Jos googlaajasta on osannut varmaan selviä mikä se on. Se on kiileisantenni. Siis avaimen antenni. Noniin, ei sen tarvitse tossa olla. Ei mitään. Sehän voi pistää ihan mihin vaan periaatteessa. Joo. Kato, nyt se meni ihan heittämällä. Heittämällä. Istuuko ihan kun se kuuluisi siitä? Joo. Kuuluuhan se siitä. Ja mä väitän, että tän saa käsijarrun kanssakin paikalleen nyt. Ihan pikkasen osuu tossa tohon jalkaan. Se nyt ei tavallaan haittaa. Mä uskon, että se ei jää natisemaan. Pitäisikö se vetää ihan 0,2 kiinni? Ja me lataan seuraava muovi. Olisiko sen laittaa se käsijarru sinne? En mä tiedä. Olisiko tää menee tähän heittämällä? Pitäisikö me laittaa vaan sen käsijarru nyt kiinni hollilleen? Niin se pitää olla kiinni. Tässä nyt teki läheltä sylkkyä on tuo. Se muuten ottaa... Tuo täytyy ottaa pois tosta edelleen silti. Koska nyt jos tää vähänkin nousee toi pää, niin se ottaa kiinni. Vähän se nousee siinä sitten. Juu, tuo täytyy vielä raiskaa tuolta. Sillä aikaa kai. Nyt pitäisi mahtua. Mihin kohtaan sen piti liimaa tää? Mahtuuko se olemaan tossa? Täällä mahtuu kyllä olemaan. Ihan varmasti. Täytyy yhden käden taas lisää. Two hours later. No, nyt se pysyy. Voi laittaa sen käsijarrunkin tässä välissä. Ei sulla ole tämmöstä nyt sokkaa. Ei oo sokkia kyllä yhtään. Kelpaisi yksi. Tää on tossa pöydällä nyt. Vähän vääränlainen. Liian pitkällä. Liian pitkä. Niin. Se on väärinpäin se kepukka siinä.
On väärinpäin se kepukko. Tästä tehdä kännissä yhtään tätä hommia. Niin ollut eka kerta. Eikä varmaan viime. Toi. Moi paikallaan. Joo. Nythän tää onnistuu, kun tää vielä menee näin. Jos tää nyt laitetaan paikalleen, niin mun täytyy laittaa tää liitin myös. Koska muutenhan tälle ei varmaan ajeta ollenkaan. Noniin. Sitten tämä. Tämähän menee tähän ihan kuisiäitin selkeä. Hei, vaihekeppi unohtu, koska tää ei vaikuta mihinkään. Niillä oli sillä HTG:llä, ne meinaa, niillä on tähän semmonen niinku sekventiaalikeppi kokonaan, semmonen pitempi. Joo. Ne korvaa tänne. Sitten ne meinas tehdä semmosen, mikä sopii Bemariin ihan supuriin samalla niinku tommonen. Tiedätkö, että se on niinku näyttää OEMilta. Mutta mä en halua semmoista, koska mä haluan, että tää näyttää OEMilta mahdollisimman paljon. Höhö. Näyttää jotenkin kovin kaukana vielä tuo. Tai niinku täällä lähellä. Niin siis... Niinku täällä. Oliko se noin paljon? Meidän täytyy laittaa se sitten seuraavaksi, niin me nähdään se sijainti. Noin. Nythän se on aika kaukana, se keppuu sitä Niin, napista. Se oli äsken paljon lähemmän. Täytyy pääsee vielä säätämään tosta. Siinä. Ja vaikka siihen nyt jäisi jotenkin isompi reikä, niin siihen voisi suunnitella joku kuminkin. Pääs kokeilemaan 3D-tulostaa, vaikka mulla on semmoista materiaalia. Mutta nyt pitäisi kyllä löytää tälle se reikä. Kattoo sitten mitä tapahtuu. Tuoksuu joku hajuvesi. Hajuvesi. Niin tuoksuu muuten. Aika hieno. Mitä hittoa? Tudi. Boing. Mutta vähän ahdas laittaa. Täältä reikää tehdä isommaksi. Toi haju häiritsee. Mistä se tulee? Näin se nyt siltikään käynyt täältä tällä lailla. Tiedätkö mitä? No. Mä oon kyllä vähän idiootti. Kun tän saa tähän jälkeenpäinkin. Niin saa joo. Leikkaisinko nyt vähän turhaa liian isoksi? No, ei näe. Nyt näkee. Ei, siihen tarvitse tehdä uspin kohdalle vähän reikä. Niin sitten. Tuolta. Oliko siinä latauksessa toista akkaa? No niin! Pienestäkin. Se on pienestäkin. Se nyt ottaa kiinni. Mistä ei mihinkään. Se ottaa kiinni. Mä vaan osaan laittaa tätä. Yritetään tunkea tonne
alle ja sitten vasta työntää alas. Siitähän se olikin. Niin vaan osan. Se latausasema. Se... On niin pienestä kiinni. Mutta se käsijarruhan ei ole vielä kunnolla kiinni. Sitä on mahdollista liikuttaa tänne sentin verran. Niin no, se täytyisi vaan se liikkeen kanssa sitten katsoa, että sitä maa. Joo, no, mutta ei se, mä uskon, että se on siitä kiinni. Ehkä. Plus, että tänne päin, niin sitä pystyy kääntämään eteenpäin. Ihan samassa suhteessa. Niin, sekin on totta. Joo, tuo alapää vaan liikkuu. Joo. Mutta noin siistimistä on sitten pikkujuttuja. Tän saa pelaa. Otan siihen vielä pari ruuvia, niin se ei tipu sieltä. Aika hyvin uppoo kuitenkin se käspäri sinne. Joo, mä unohdin kokonaan, että tuohan tulee tolleen tuo peittää topia. Suoja päälle. Jääkö on kytkimiä ja käsijarruja, mutta mikään ei niistä toimi vielä. No, kaikki aikana. Hänen avain puuttuu. No, ei ollutko start-nappi. Kellon aika hävisi, mutta ei muuten mitään. Kyllä kai se tossa toimii. Jos liikevara vaan riittää. Niin. Eikö se tavakaan niinku huomaamaton? Oh, vieläkö tuohon saa vähän levyjä mitä siihen. Tänne Niin. on tuo pimeässä, ei taisi näe, mutta... Ei. Se on sitä mitä mä hainkin. Aina mitä mä näyttää mun omaa lämpötilaa ihan suoraan tosta. Tyytä vähän tehdä tälleen. Ehkä sen nyt. Niin, mutta eihän se... Mä vaihdan tuosta autosta yleensä vain keväällä ja syksyllä. No joo, se on edelleen. totta. Joo. Mielenkiintoista. Joo. Mutta nyt täytyy vähän selvitellä noita jarrulinjoja, että minkälaisia liittimiä tarvitaan ja mihin toi nyt kytketään. Että ei sitten sekoiteta sitä appsia liikaa. Ja sitten päästään seuraavaksi tekemään niitä. Sen kun saa toimimaan, sitten meillä on käsijarru. Sitten rupeaa olemaan jo joulukuusta semmonen hetki, että kohta varmaan tulee HT-kempoja kanssa käymään. Meillä on tossa uusi vaihelaatikko tähän Subraan jo, joka on niin kuin 8HP70. Eli tässä on 8HP51, niin se on vähän kestävämpi kuin tässä. Tarvitsee päivittää tätä laatikkoa ja sitten se HTG ohjelman kanssa tai sen vaihteiston Ekun kanssa niin saadaan juttelemaan sitä kanssa ihan täydellisesti. Sen jälkeen meillä on sekventiaalikeppi, kytkin ja käsijarru. Tästä tulee ihan... Automaatti Suprassa. Niin. Niin. Voiko näinkin tehdä? Näköjään voi. Katsotaan. Tosi mielenkiintoista nähdä tai saada toimimaan. Että on jännää. Mut tosi hienoa kun kattelitte taas koko videon loppuun saakka. Ja muistakaa taas vähän peukuttaa ja tykäkkää kanavasta jos... Ja tilatkaa, jos ei ole tilauksessa vielä. Niin. Koska näitä tulee vielä lisää. Ei tää tähän loppu. Mut nähdään ensi jaksossa. Moikka!